Milloin se niinku tulee? Ai, sieltä sitä taitaa tulla. No, mä menen sitä vaan. Moi. No, moi. Moi. Mennäänkö mun huoneeseen, niin sä voit ottaa sun laukun sinne? Joo. Mä voin vaikka jättää mun laukun tähän. Joo. Mitä tehdään? No, meillä olisi kohta ruokaa, sillä kello on kohta 5. Mut ennen sitä me voitais vaikka olla mun läppärillä. Okei. Te voisitte tulla nytten syömään. Okei, äiti, me tullaan. Joo. Vihdoin te tulitte, mutta minä ostin teille elokuvaherkuiksi sipsejä, poppareita, limoa ja karkkia. Kelpaako? Kyllä kelpaa. Joo, ehdottomasti. Minun pitää siis mennä, sillä minulla on vielä asioita hoidettavana, mutta ottakaa jääkaapista ruokaa ja syökää, ja sen jälkeen teidän pitää käydä ulkona. Joo, kyllä me käydään ulkona ja kyllä me syödään. Hyvä. Otaksä ne ruuat, niin voi mennä jostain. Joo. No siis, ei täällä oikein niinku hirveästi oo, mut 2 luukeksia ja noi ihmeen keksit. Otetaanks noi luukeksit? Joo, anna vaan. Jääkaappi pitää laittaa kiinni. Täällä on se punalautaset ja mukit, osaan nää. Kai sulla vesi kelpaa juomana? Kyllä kelpaa. Syöty. Mä vaan äkkiä korjaan nää pöydästä. Joo. No niin, mennään nyt sinne ulos. Joo. Mennäänkö puistoon? Mennään vaan. Se oli tylsää, mutta samaan aikaan kivaa. Niin. Mennäänkö nyt taas sisällä, sillä mä oon oltu varmaan 2 tuntia ulkona. Joo. Mitäs me nyt tehdään? No varmaan aletaan katsoa kohta elokuvaa. Laitan vaan pyrkkeet. Joo. Vaihdetaan nyt sitten puvut, niin voidaan alkaa katsoa elokuvaa. Joo. Mä oon vaihtanut. Niin mäkin. Haetaan sitten ne elokuvaherkut ja aletaan katsoa elokuvaa. Joo. Nyt
kaikki karkit on tuotu, mut mikä elokuva me katsotaan? En mä tiedä, katsotaan vaan joku tulee aika mieleen. Okei, mennään sohvalle katsomaan sitä elokuvaa. Joo. Mä oon ihan täynnä. No niin mäkin. Äiti saa siirtänä ja mä en jaksa tuu. Mennäänkö me nyt sänkyyn? Joo. Tai no. Eikä mä haetaan sulle potkivarastosta. Äiti hakikin sulle jo potkin. Vähän pieni, niin. Eitä.